Hyvä negatiivinen. Mulla on semmonen peukalo täällä pyörityksessä leveä. Mulla siellä on kapea. Näin on. Jaha, mitäs me joudut tehdään? Nää penkkiä. Joo, vaiva. Eikö lähti? Joo, näytös. Joo, semmonen. Noita koko kaivu. Täällä on. Same. Tää kaveri jotain kyytiä laitteelle tänne. Onko hyvä laite? Otetaanko mikrosin korjuksen? Onko parempi kuin pitterillä? Joo. On tossa oma momenttinsa. Kun mä odotan innolta tuolla prässiin, siinä saa polvet kyytiin. Näin on, siinä on. Jäljellä välillä. Vieraileva tähti, lihapitoisuuskasvu. Jaa. Kymmenykselle. Vittuillaan taas. Aivan. Heti pedään. Jaha. Ja naiskauniit tos. Morjens. Fysiikkareiri. Lisää. Kolme. Kaks. Kolikkoa. Oho. Hyvin menee perillä vaan. LPG VL pressi kuitenkin. On niin tuonompikin nähty. Joo. Sanat. Oho. Joo. Toinen latsi ei tullu yhtään. Ei. Joo, on kova. Täällä onhan yksi peili tää. Niin. Se sekin kaventaa. Ei vittu, se onhan kaventava. Kato kaveri. Treenatkaa. Liikuu hyvin vielä. Vielä on nousee. Toinen sä yes. Vielä mikä kokoo? 6+6. No se. Hyvä. Niin uutta roinaa nyt vaan. Tosiaan. Just noin. Ei ole isot painot nyt enää. Teet hyvää tuntua, mitä enemmän toistoisa teet, se enemmän sun tulee toistoisa takasarjaa, niin älä huija. Hyvän näköisiä, tekeviä, hakee. Tulet haikkeet tää. Monta toistoisa teet? 90. Missä vaiheessa pitää ottaa? 20 toistoa. Yeah.
Jari, mieti mitä tehdään seuraavaksi. Se on ihan helvetin tarkka. 8, puoli väli, 9. Hyvä, just näin. Kyynelpätä ylös. 1, 2, 3, 4, 5, kyynelpäät ylös, sieltä vaan. 6, hyvä. 7, 8, 2 vielä. Pari vielä. 9, ylös, ylös. 10. Vittu, siellä oli niinku rumia. Mä oon kerrottu, että rumia. On hyviä. Tuommoisia semi-pystysoutu kautta rinnalle no, veto. Vastaa tai puuttu, mutta muuten ihan hyvä. Treeni nuuska. Mä oon niin paha käyttäjä nykyään, että menee treeni aikana. Kannakaa mennä kesken reen. Vittu kovaa. Tulee hyvin pumppi. Se on ihan kiva pumppi. Joo, 24 reen suolainen. Tarvitsen peilissä. Niin on. Se. Mä voin kuvaa. Kuvassa ei sun tarvi sitä. Ei tarvi. Okei, tuo tanko pois. Aha, mä oon just niin lyhyt. Vitonen, kutonen, seiska, kasi, ysi, kymppi, ysi, kasi, seiska, kuusi, viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, ja se on siinä. Puoli mousti siihen. Poika hei. Puoli mousti siihen. Käy se noinkin. Näytä akka hauis. Ja 2.24 veitä samassa kuvassa. Joo, terve. Tästä on hyvä previkkakuvan tosta Jarkko. No kun äijä alkaa kuvannut sarjoja. Hei, takas. Äijä alkaa kuvannut sarjoja, niin vittu mulla on 5-15 tuo tehty. Siis kuvaa ne viimeiset 5. Mut tässä kuvattu on vittu hyvä äijä. Sika. On niin vanhan liiton meininki, että pitää käydä messissä. Ja vanha liitto! Sieltähän pohkeita. Joo. Ai Jarkkokin halus nollata meidät, että on tekee sitten polkapäin. Pitäisikö ottaa ruulikuva? Ruulikuva? Joko... Joo, otetaan ruulikuva. Onko sun kännin mukaan? Otin 150 toistoa, että olkapäät, en maksa enempää. Me yritetään 24-vuotiaan ymmärrä. Fotosuus. Näkyyks pari sieltä taustat ollenkaan? En mä näe varmaan ollut. No kunhan me laitetaan vaan tohon naliin. Mun mielestä tää on paras, vaikka sun on iso paino. Joo. Mennään tuolla. Täytyy tehdä. Terve! Kuva on laittaa.